Erärivaaleissa kannattaa äänestää sen takia, että vaikuttaa. Jos sä et äänestä, joku muu äänestää sun puolestasi, eli käyttää sun valtaa. Sitä ei kannata kenenkään muu antaa tehdä. Eräri kuitenkin päättää ylioppilaskunnan tärkeimmistä linjoista ja muun muassa jäsenmaksusta. Ja kaiken lisäksi erärivaaleissa äänestäminen ei maksa yhtään mitään. Se on helppoa, onnistuu parilla napin painalluksella. Edustajistoryhmien välillä on aika merkittäviä eroja. Ehkä tämmöinen suurin yleinen jakolinja on se, että osa ryhmistä kannattaa laajaa, ehkä yleispoliittista ylioppilaskuntaa, eli ylioppilaskuntaa, joka ottaa kantaa varsin laajasti yhteiskunnallisiin asioihin ja järjestää myöskin paljon palveluja opiskelijoille. Ja toinen osa ryhmistä kannattaa fokusoituneempaa, ehkä suppeampaa ylioppilaskuntaa, joka keskittyy lähinnä tänne yliopistomaailman asioihin täällä Turussa nimenomaisesti. Ja sitten totta kai yksittäisissä kysymyksissä on paljon eroja, eli ryhmien välillä on konkreettisia eroja. Ensi-edustajisto tulee linjaamaan muun muassa siitä, että minkälainen tämä YO-talojen kokonaisuus on. Eli me ei ole vielä tehty päätöksiä siitä, että minkälainen YO-talo me halutaan, mitä tapahtuu Assarille, minkälainen toimisto on, minkälaisia tiloja Turussa on tulevaisuudessa opiskelijoilla. Nämä tulee olemaan todella isoja konkreettisia päätöksiä, mitä ensi-edustajisto joutuu tekemään. Sitten meillä on taloudessa jonkun verran päätettävää, aika paljonkin itse asiassa. Me ollaan nostettu meidän menoja vähän sellaiseen tahtiin, että jäsenmaksut eivät ole pysyneet perässä, joten tuleva edustajisto joutuu linjaamaan, leikataanko palveluja vai korotetaanko jäsenmaksua. Ja se on ihan selkeä arvovalinta. Ja lisäksi sitten meidän yliopiston toimintaympäristö muuttuu tällä hetkellä aika hurjaa vauhtia. Ja kukaan ei oikein tiedä, mihin suuntaan se on kulkemassa, ja opiskelijoilla varmasti on tähän sanottavansa. Ja se, mikä meidän mielipide tulee olemaan, on tulevan edustajiston linjattavissa. Useimmiten erärin kokousten jälkeen painetaan proffaan, vaikka olisi miten kovin väännetty kokouksessa. Siellä valitsee hyvä henki ja voidaan siinä lasillisen ääressä keskustella maan ja taivaan välillä ihan kaikesta. Se on tässä edustajistotyössä parasta, että täällä tapaa ihan huikeita tyyppejä.